sinne ja esittelet sinne, näytät vähän lihaa siitä ja silität koiraan selästä, lähtee lihaksista jännitykset voiet ja noin justiin pitkillä vedoilla. Taitava. Siinä se tuli rentoutusta. Varoittaa, että se räväytä sitä kertaa uudestaan. Vähän samalle puolelle ja katsotte yhdessä tulosta. Vetää vaikka hukkua alas ja siitä ja näyttää, että ei ole mitään vahaa. Ei tarvitse siellä peltillä asti käydä, mutta vähän saa kävellä se sinne, ettei siellä ole pesää niin